tuleisit nyt, Teemu, tulisit nyt! Hei, kuuntele nyt edes! Mä voin luvata sulle loistavan tulevaisuuden, sä pääset vielä vaikka kansanedustajaksi! No terve! Hei! Millasta oli Etelä-Afrikassa? Näitsä, kun valkoiset poliisit ruoski mustia? En mä semmoista nähnyt, mutta näin kyllä, kun musta poliisi jako valkoisille autoilijoille sakkolappuja. Ai, mutta eikö se ole kauheita, kun ne valkoiset sortaa niitä neekereitä? No en mä mitään ymmärrä, mutta se oli minusta kamalaa, kun mustat tappo toisiaan. Häh. Hei, kuule nyt Teemu, vois tässä ainakin miettiä asiaa. Lähde vaikka meille saunaan, niin puhutaan tämä asia selväksi. Teemu, hei, häiritseeks toi äijä sua? Heittäkää toi äijä ulos. Jaaha, tällähän tämä kadonnut lammas onkin. No päivä ja terveisiä, no hyvää Etelä-Afrikasta. No minä en oikein pidä siitä, että minun työväkeni laukkaa pitkin maailmaa parhaana sesonkin aikana. Jättää minut tommosen tyypin hoidettavaksi. Ja tässä talossa sorretaan ihmistä enemmän kuin negriä Etelä-Afrikassa. Ai, mä toin vähän kauppaneuvokselle tuliaisia. Ai jaa, mitä te toitte? No eihän tämmöisellä eläkeläisellä nyt paljonkaan varraa törsätä sen, mitä nyt laukkuun mahtuu. Oi herranen aika. Joo. Älkää jumalauta retuuttako, minä olen kansanedustaja Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen sihteeri. Minä voin järjestää niin, että teiltä menee määrä rahat ja siinähän loppuu teiltä duunit. Ja sammuu valot ja sulaa jää! Onks nää kaikki mun? No olisit miettänyt itelleskin jotain. No mulla on kotona toinen samanlainen satsi kappaneuvos, on hyvä vaan. Kiitos, kiitos. Hookkani, kuule, vieppäs nämä budelit tonne mun viinikellariini 2, 4, 6. 22 pulloa. No mutta pakkohan nää on laskea, ettei tuo tyyppi vie niitä kavereilleen. Kajo 22 on. No, hökkän! No, lähdetään. Koskivuo. Terve. Mitä niin, missä mä oon? Käpylässä? En oo autossa, kun polkupyörässä. Mä selitän sit joskus. Joo, se tunnus on, että SDP arkinen asia. Vaikka joskus musta kyllä tuntuu, että arktinen olisi parempi. Ei mitään. Joo, pistä haisemaan. Okei. Hei. Ui. Ja nyt tyyne kerrot, millaista siellä oli. Nyt mä ymmärrän kuule sen kehitysapuministeri Kankaniemen sanonan, kun se sanoi, että en ole milloinkaan ollut lähempänä paratiisia. No tapasitko sen Fyrkmanin siellä? Joo, kaikki suomalaiset käy sitä katsomassa. Se Fyrkmani pestää jääkiekkoilijoita Suomesta Etelä-Afrikan liikaa. Onko siellä edes jäätä? Mm. Miten ne voi pelata jossain Kalahari-autiomaassa? Uskottaa jäällä, mutta siellä on oikein jäähalleja. Kato, se on sivistysvaltio. Matu! Ikonen! Mitä vanha pieru? No mitä tässä, Rami? Eläkkeelle valmistautuu. Joo, mä kuulin. Aika hurja juttu. Mitä sä totuttelet taas niinku lehtityöhön vai? No tällaista voi sanoa. Hei, mut nythän mä keksin. Nythän sulla on hyvä aika ruveta meidän semmoseksi niinku eläkeläisehdokkaaksi kunnallisvaaleissa. No se on oikeastaan aika hyvä idea, melkein kuin oma. Mut siinä on kaksi virhettä. Väärä puolue ja väärät vaalit. Ei mulla oikeastaan teitäkään vastaan mitään on, mutta mä pidän enemmän valtakunnan politiikasta niin, että sanotaan 3 vuoden kuluttua ja kokoomus. Saako provikat, jos myyn tämän ajatuksen pokukivellä? Saat, jos todella myyt sen. Hmm? Joo. Ja mulla on vaalilausekki. No mikä? Se on nuorten, eläkeläisten ja puhtaan energian puolesta. Myy pois. Tere! Moi. Antaisikos kauppaneuvos mulle tähän omaa elämäkertansa nimikirjoituksen? No tämä kirja on kirjoitettu ilman minun lupaani. Mun autokuljettajalle oli lukenut sen ja sanoi, että se on täyttä soopaa. No kyllä tuo muotokuva on ainakin on ihan näköinen ja arvostelu on kehunut. No pojat suomalaisella klubilla oli lukeneet ne arvostelut ja sanoi, että nekin on täyttä soopaa. No, Tyyne antaa nyt sen kirjan. Terve Jussi.
Noppa sä mörkin näköinen. Mies on yhtä hilpeä kuin demaretti ja pappu. Älä nyt lyö lyötyä. Mulla on nykyään niin vaikeeta, niin vaikeeta. No mikä sulla? Ei saatana, ollaanko me nyt ihan oikeassa paikassa? Herra Jumala, Teemu selänne! Apua, nyt mä pyörryn. Miten mä voin palvella? On kauppanen, jos paukku täällä. Kuule. Paa sun nimmari tähän käteen, paa. Papaa. Ja toinen tähän. Tule eräälle toiselle henkilölle. No mitä sä sinä käkätät? Ai, niin alkoi persistä tämäkin viikko. Oikeastaan kaikki alkoi jo vappuna, kun Uffe piti Paasipuistossa niin pitkä puhe, että minä myöhästyin Kulosaaren kasinon vappulounaan ensimmäistä kattoa. Miksi et noin hengästynyt? Tehän te demarit edes marssineet tänään vappuna. Mä ajan polkupyörällä. Kolmatta päivää, kuvittele. Missä mun auto on? Me naiset tekee semmoista kiertokyselyä, että miten ihmiset, niin kuin, millä kulkuvälineellä ne tekee työmatkassa. Niin. Ei minä voi työväenmiehenä ajaa niin hienolla autolla kuin mulla on. Vittu, mun on pakko sotkea tuolla munamankelilla. Sitä mä voin ottaa autoni pois sulta. Ei. Kauppaneuvos ja puoluesihteeri odottaa teittiä siellä pukuhuoneessa. Mutta saanko mä täältä Teemun pojalta kysyä yhden asian ennen kuin mette? Kysy ihmisen on. Onko se ihan totta, että te mette sinne Kanadaan? Kun teillä Jokereilla menee nyt niin mahdottoman hyvin täällä Suomessa. Kyllä se vähän nyt niin on, että ei tää Suomessa pelaajana hirveästi voi enää kehittyä. Ja Teemu on jo huipulla Suomessa. On tässä vähän tietysti rahasta kysymys. Tää on nyt se hetki, kun Teemun tulot muuttuu. Summa pysyy samana, mutta markat muuttuu dollareiksi. Jaa. On se niin mahdottoman ikävää, kun te miette. No niin. Mut onnea niin kumminkin. Kiitos. Onnea. Kyllä on muuten pirun vaikea löytää nyt ehdokkaita kunnallisvaaleihin. Kunnallisvalituloksella kuule ei ole mitään merkitystä, ei sitten niin pennin vertaa. No ei kai, mutta kun Uffe meni vappupuheessaan julistamaan, että näistä tulee nyt suuntavaali. Ja sitten se ilmoittaa mulle kylmän rauhallisesti, että sinun tehtävässä on sitten hankkia runsaasti näyttäviä ehdokkaita elämän eri aloilta. Ei vaan, täytyy vissiin lähteä soittelemaan. Kuule hei, muista sitten tää paukku Ahne ja Turhamainen, mutta just sen takia helvetin hyvä liikemies. Totea veljeksi sitten. Kun vedä kännykkä aina muhoitaa tää puhuminen. Mitä se oikein tahtoo? Se haluaa, että sä pelaisit Jokereissa ensi vuonna. Mut sitten se pitää maksaa enemmän kuin kannattavasti. No niin, pitääkin. Olisikos professori Matti Klinge tavattavissa? Ai, kotona. Tuo rouva Klinge. Joo, täällä puhuu Raimo T. Koskivo, puoluesihteeri Suomen sosiaalidemokraattisesta puolueesta. Mä olisin vaan tarkistanut, että jos se Matti haluaa ruveta meidän kunnallisvaaliehdokkaiksi nyt syksy... Ai, ei käy. Mutta olihan Matti meillä Koiviston valitsijamies ehdokkaanakin vaaleissa 82. Ai, ei tuu kuuloonkaan. Onks tää nyt varmasti rouva viimeinen sana? Minusta tämä selänteen poika kuuluu Suomeen ja suomalaisille. Mm. Kuule, se on ihan neuvottelukysymys. Mitä sä oot ajatellut? No, milläs konstilla me saadaan jäämään se tänne Suomeen? Kuule, teet Jokereiden kanssa niin iso diili, että mulla on varaa maksaa selänteelle yhtä paljon kuin kanadalaiset maksaa, niin asia on selvä. Ei, mutta ei se niin mene. Että mä haluan kehittyä vielä pelaajanakin ja NHL on kovin kiekkoliigan maailmassa. Niin. Kuule, paljonko se maksaa, jos siellä paukun lenkkii, pantais pojan paitaa tähän. Kuule, se maksaa paljon. Jaha. Sarmanolla? Heikki, terve. Koskivuo Rami Demareista täällä. No mites Venga? Kuule, mä menen suoraan asiaan. Et sä suostuis meidän kunnallisvaaliehdokkaaksi Helsingissä nyt syksyllä? Odota vähän, mä kysyn, odota vähän. Hei Annabel! No, mitä? Mua pyydetään demareiden kunnallisvaaliehdokkaaksi Helsingissä. Mitäs tuumaat? Et sä ole mitään poliitikko, pysy vain pianon ääressä. No, kai sä kuulitkin. Sori nyt vaan, Ramie, en mä voi. Joo. Mä kuulin kyllä. Sano muijalles terveisiä. Saatana. Joo, kyllä paukun lenkki kuuluu suomalaisuuteen niinku sinappinakki. Joo, mä oon luvannut lähettää paukun lenkkiin Teemulle Kanadaan joka viikko. Vai niin, sehän on helvetin. Jokerella ensi vuonna niin hyvä jengi, että ne voittaa mestaruuden kuin ilman muokia. Ja olisi just ostanut Hämäläisiä Jokiharjun Kalpasta. Ja. Nyt se osti Järvepäähän tuot Ruotsista. Ei se Järvepää mikä julkinen asia on vielä.
Rooma, Marjameli. Ai hei, Rami. Kauhean kiva, että sä kävit meillä vappuna. Tää helvettiä, käviks mä sielläkin? Ihan totta, kyllä sä kävit. Haluutko sä tietää, mitä sä teit? Ei, anna olla. Mä kyllä maksan, jos mä oon aiheuttanut jotain. Hei, mut asiaan, kuule. Mä ajattelin semmoista juttua, että jos se Ingvar on tosiaan nyt jättämässä ton aktiivisen politiikan teon, niin ei sua huvittaa ruveta kunnallisvaaliehdokkaaksi nyt syksyllä. Meidän puolueessa tietysti. No voi sun kanssas. No älä nyt, että sä vois ainakin miettiä asiaa. Jaa. No. Joskus toista sitten. Saata. Joo, kuulkaa, minäkin palasin nuorempana jääpalloa Viipurin susissa. Hei! Mä luulen, että sun seuras oli Jaakkimaan pallo. Kuule, Jaakkimaan pallo maksoi mulle huomattava siirtosumma, että mä siirtyisin Viipurin susiin. Oliks ihankaan siirtosummiinkin? Joo, kuule, Jaakkimaan pallo maksoi mulle sitä varten, kato, kun mä olin hankkinut pelikielon niin monta kertaa. Mitä sä sit teit? No kuule, kerrankin mä suutuin niin perkeleesti ja pani jääpallon taskuun ja luistelin maaliin. No otetapas päät maitoa. Terve! No kopi. Puoluesihteerissä näyttää ihan lerpulta. No on mulle nyt savotta annettu, kun mun pitäisi hankkia ehdokkaita demareille kunnallisvaaleissa. Professori Klinge mun jakaan ei antanut ukkoissa ruveta, kun Matti oli kuulemma petetty viime kerralla, kun siitä ei tehtykään opetusministeriä. Mut kuule, teidän kannattaisi harkita tuota Jukka Kajavaa. Se on niin tavattoman viisas mies. No mikä siitä nyt niin viisaa tekee? No sen koko olemus on niin kultivoitu. Sen tapa puhuu ja sen tapa kävellä. Mä kattelin sitä yksiltä telkkarista ja herran jästä, kun se pani tulemaan viisaita. Mun oli pakko nauhoittaa se ohjelma ja katsoa se uudestaan myöhemmin. Hidastettuna ja palaa palalta. En mä nyt oikein tiedä. Kuule, Jukkis Kajavan voimallinen olemus pitäisi saada tämän maan kunnallispolitiikan ihmistuntemuksen älypelin osaksi. Näin on. Mitenkäs sitä tommoseen jääkiekkoliigaan oikein pääsee? Äiti isän kanssa vaan kauppaa 6-vuotiaana ja mailla käteen. Jaa, no milloin sä siirryit siihen mestariluokkaan? Minkä ikäisenä? Mä olin varmaan joku 19 sitten. Ai, kyllä sulla komeet muskelit onkin. Mutta kyllä niitä tarvitseekin, kun niitä tuhansia pikkulikkoja pitää hätistellä ympäriltään pois. Joko se oma morsian on katsottuna? Joo, me ollaan soittu emänän kanssa, että pidetään yhteiselämän pois julkisuudesta. Se Sirpan kanssa, kun... Joo. Emännät, juu. Tiedätkö, Jussi, mitä pelaajat nykyään maksaa? No kuule, ei ne voi kalliimpi olla kuin oikein hyvä makkaramestari, jolle mä maksan 15 tonnia kuussa ja auton. No, lomarahat on jo ottaa pois tänä vuonna kyllä, että... Kuule, mä ostin kaupasta justi Jokiharju ja Hämäläisiä, ja sillä rahalla saa 10 makkaramestaria. Ah, kuule, paljonko se maksaisi, jos paukulenkki tulisi tuota Jokereiden paitaa? Milli. Täh? Se maksaa milli. Älä helvetti! Miljoona markkaa! Ei kun dollareita. Älä jumalauta! On se niin kalliita? Teemu, aiku kiva sä tulit kumminkin. Sä oot siis suostuvat. Sä et arvaa miten iloinen mä oon, kun mä oon koko päivän yrittänyt ihan turhaa hakea ehdokkaita. Ei suutu, Rami. Me ollaan Jalliksen kanssa appiukas vieraan täällä. Ai joo? Se yrittää vaihtaa mua makkaraa. Jallis, kuule mä haluan ilmaista virallisen protestini. Kuule, mut heitettiin ulos jäähallilta 2 tuntia sitten, kun mä olin pyytämässä tätä Teemua meidän ehdokkaan. Ihan oikealle miehelle valita, että mä käskin heittää sut ulos. Juu, kuule Jallis, ihan oikein miehen heitit sitä paitsi. Mut kai tää Teemu kuitenkin voi ruveta meidän ehdokkaan. Eihän ymmärrä politiikasta mitään. Ei sun tarvii ymmärtääkään. Mä ymmärrän sen, mitä politiikasta pitää ymmärtää. Ehkä sun täytyy ymmärtää politiikasta yhtään mitään. Minä hoidan ajattelupuolella. Joo, ja meidän tuolloin ajattele yhtään mitä ilman minun lupaani. Täällä tyyne kerrotaan, että valtion mahtimiesten paperit on siivottu Valpo-arkistoista. Mitä mikään siivottu on? Kauppaneuvos ne osti selvällä rahalla. Osti? Kuinka sellainen on mahdollista? No kato, rahalla saa vaikka kuun taivalta. No mitä sellaisella vanhalla papereilla tekee? Omansa se poltti ja muitten pisti kassakaappiin pahan päivän varalle. Anto munkin lukkee, Veikko Vennamo, kansio. Mä tulin ihan punaiseksi, kun mä sitä luin. No kuule, täällä tää Veikko Vennamo vaatii tutkimuksia kadonneen kansiosan löytämiseksi. Shhh! Näistä ei sitten puhuta! Kyllä, mä voisin vaikka yrittää järjestää vähän veikkausvoittovaroja Jokereille Matti Ahteen kautta. Mun viimeinen tarjoukseni on 500 000, ottakaa tai jättäkää. Tommosia summia tarjoaa nykyään Nilsian pallohaukat. Ha!
Kyllä tää on mennyt ihan mahdottomaksi tää pelaajakauppa. No niin, on, se on mennyt. Mitä mä oon kuullut, että parhaat pelaajat tienaa jo kohta yhtä hyvin kuin pankinjohtajat. Eiks nekin varat nyt vois käyttää järkevämmin vaikka rakentamalla espoolaisille oma jäähalli, niin kuin me demarit on ehdotettu? Ei helvetti mitä uusia jäähalleja tämmöisessä kansantaloudellisessa tilanteessa. Sehän on ihan hölmöä. Tässä asiassa mä oon Espoon demareitten kannalla. Ei me espoolaisia haluta Helsingin veronmaksajien vaivoiksi. Stadin halli kuuluu stadilaisille. Kais kun ette ehdottanut Espoolle uutta oopperataloa. Mikä mies se Essaakaan ihalainenkin oikein on, kun ensin on järjestämässä ison lakon lomarahojen vuoksi ja nyt se on myymässä niitä. Kuunteles tätä. Ratkaisua ei syntynyt eilen illalla kesärannassa, vaikka palkansaajajärjestöjen johtajat saunoivatkin pääministeri Esko Ahon kanssa tapaamisen päätteeksi. No onpahan ainakin likainen omatunto puhtaassa ruumiissa. Ja kuule, niin kiltiä rehellisen näköinen mies kuin toi ihalainen onkin, niin se on samanlainen saunakähmiä kuin toi meidän paukku. Oi hella luttana, kun on Jalliksen poika Jolle Sepön näköinen, katoo. Ihan isänsä näköinen. No se on hyvä se. Kuin niin? No kato, niin paljon kuin se Jalliskin noita seilaa noita maailman meriä, niin ei synny epäselvyyksiä. Ai joo. Selänne! Pauku lenti, ootko jumala, oota mennyt painata noin paidat valmiiksi, olit se niin varma asia? Kuule, mun on saatava tämä sopimus aikaan just sillä hinnalla, millä minä haluan. Kato, muuten sit tulee ylimääräistä rahaa. No kyllä minä ymmärrän, miten paljon sinä inoit takia ylimääräistä rahaa menoa. Sulla on kuule neuvoteltava nämä kaverit sopimuksen taakse. Ja sinä takaat sitten, että Teemu tulee demareiden ehdokkaaksi. Sovittu. Tiedätkö Tyyne, mihin tuo jokereiden suosio perustuu? No en, mutta ei ne kakarakaan musta purkku Teemusta ja jokereista. No yksi mun tuttu psykologi selitti se mulle kerran. Kysymyksessä on kuule Itä-Helsingin itsetunto. Kato, jokerit on suomenkielisten seura ja ne nauttii siitä, kun ne saa pelata nämä hifkiläiset ja muut ruotsinkieliset paitsioon. No ei se mikään suomalainen seura ole, kun niillä on venäläinen valmentajakin ja tämä Harkimokin on kuulemma ruotsinkielinen. Mutta tiedätkö sä, mitä mun kumitintä sanoo, että mitä tarkoittaa HIFK? No mitä? Hokkanit ilman fyysistä kuntoa. Kuule, ne kohta tulee tästä. Kato, kaikkien ne kakarat keksikö. Hei, mut sanois Teemu, kun sä oot Prahassa pelaamassa. Niin, sano vaan. Mä oon tekee sen päätöksen, niin oli takki vähän tyhjä. Ai joo. Mut paremmin hänen pärjää ilman mua. No, joo, joo. Niin, sen takia oli tietysti pärjää ilman mua, joo. Tiedätkö Tyyne, mikä oli jokereiden nimi alun perin? Joo, Töölön Vesa. No oikein. Mutta tiedätkö sä, kuka oli Tumpa Turunen ja Late Mononen? No ne on varmaan jotain aatamia aikuisia iskelmälaulajia. Ne oli Töölön Vesan pelaajia. Mennään töihin nyt. No niin, nyt seuraa urheiluaiheinen tiedokilpailu. Kuka kuuluisa suomalainen urheilija antoi nimen Suomen valtion alkoholimonopoliliikkeelle? Minä tiedän, Kalle Augusti Fagerholm. Eikö minä sanon urheilija, eikä mikään parturi. Helvetti. Matti Järvinen, Volmari Isohollo ja Gunnar Berglund oli ainakin töissä. Kysymys päätellään, että täällä kauppana on sitten. No kuule, toi arvoisi meni aika lähelle. Se oli yksi toinen kuuluisa viipurilainen urheilija. No sano nyt, kun mielessä kuitenkin tekee. No Viipurin reippaan voimistelija, joka osallistuu Lontoon olympialaisiin 1908, Alpo Kolehmainen. Sillä nimittäin oli kenkäkauppa Viipurissa, jonka nimi oli Alko. Siis Alpo Kolehmainen. Niin. Ja alkoholiliike halusi lyhentää nimensä, niin sitten se joutui ostamaan tuota tämän Kolehmaisen kenkäliikkeen nimen. Että sillä tavalla siinä kävi. Tämä meidän Jussi tietää muuten kaiken viinassa. Niin, me tiedetään sitten, minkä takia viinapulloa sanotaan lestiksi, kun Alko on kerran saanut nimensä kenkäkaupan. Jää! Nyt henkilökuntaa! No mikä niillä nyt on? No mikähän se nyt voisi olla? Mies kattoo nyt, ettei ne herrat hermostu. Jaa. No pistäpä syt kinttuihin liikettä. Menee. Joo, ja sitten Jussi haluaa siihen sopimukseen vielä, että joka matsin jälkeen kaikki käyttämättömät korkeat maalat ja pitkät kiekot pistetään myyntiin. Joo, ehdottomasti näin on, joo. Onko aina jättät ihan viisi? Hei, kundit. Mulla on idea. Meillä on tässä kaksi suurta urheilijaa saman katon alla, Teemu ja tämä meidän Jussi. Eiköhän me ratkaista tämä koko ongelma pelaamalla. Pelaamalla? Ai, nimenomaan. Järjestetään lätkämatsi, jätetään joukkueet ja pelataan. Ja hävinneet saa tyytyä voittajien ehtoihin. Joo. Jos me Jussin kanssa hakataan teidän, niin Teemu pelaa ensi kauden vielä jokerien
riveissä ja makkarapaidassa ja tulee demarien kunnallisvaaliehdokkaan. Joo, tää on mulle helppoa, pikku nakka. No? Kyllä sen verran pelisimme vielä kulkee. No, otetaanko vasta haaste? No, onks teille vehkeitä? Mulla on tuolla auto takapakka. Timo, haepas tuolta Teemun autosta lätkävehkeitä. Musta mitsu. Noni. Mene. Jää pihalle. Hei, mun yksi kaveri oli käymässä Amerikassa, niin se iski musta mimmi ja pesi hotellihuoneeseen. Aamulla se likka sanoi, että darling, mulla on sulle hyviä uutisia ja huonoja uutisia. Se halusi tietysti kuulla ne hyvät uutiset ensin. Tää likka sanoi, että Suomi poika, sinulla on isompi kuin Magic Johnsonin. Aijaa, entäs ne huonot? No nyt sä et oikein ymmärtänyt. Jaha! Tyyne on sitten meidän maalilla ja Håkani on noitten. Hän protestoi, toi muija täyttää koko maali. Täällä palataan minun säätyöni mukaan. Hotelli ottaa sitten tuomari. Hyvä. Mä aina luin, että pakkupellaan vaan semmosia pelejä, missä on puku päällä. Mitä? Eiks kaupana vielä selkkää? Kuule poika, minun pururatani on korvien välissä tällä. No niin, tuomari, ala palata pojää. Hyvä! Tolta moni! Aikaa pelattu aikaa! Me emme pelänne, vaikka vastassa olis pelänne! Teemu, tällis näitä! Pallis! Teemu, tällis näitä! Pallis! Toista työpaikkaa, jumala. Älä nyt leikistä tuu! Häkka perkele sinäkään, ettei yhtään! Hei! Apua! Rima! Älä rupea kuulijat! Ai mitä! Ei tohda! Helvettiä! Hyvä sinäkin sinne laulat. Paitsio! Paitsio! Veli, nämä perkeet! Poikittaisella mailalla me saattu.